Moi! Ja tänään mä kuvaan videota. Ja ensimmäistä kertaa puhevideota. Ja tälleen painoksista jotain. Mä ei hirveästi, mutta jos mä puhun sille vähän hiljempaa, niin voi kuulua vähän silleen painoksissa ääni. Okei, mä en osaa puhukaan. Ja täällä on 3 kaveripaikalla mulla on yksi. Tässä on 4-2A. Tää on pesu. Besu. Ihan Iiralla pesu. Besu. Joo. Moi. Moi. Sitten mä sanon, että mä kuvaan video. Hauskaa kyllä. Mä en oikein tiedä. Tää on varmaan tällä vähän just höpöttelyä silleen, koska mulla on niin tylsää yleensä movessa, kun mä en oikein jaksais tehdä mun sarjaa, tytösyövässä sarjaa. Ja sitten, no typerin riita mä jatkan sitä aika harvoin, mutta kumminkin sitä mä joskus. Ei vastaa mulle. Katsotaan tämä ihminen. Siinä on kaunis tämä asu mun mielestä. Moi. Mä en tiedä miksi mä laitan moi, mutta mä oon jotenkin siihen innostunut. Onks ne tullut niin sarja? Mä sanoin sitä yleensä. Mä sanon kuvan video. Mä en jaksa ikinä sanoa 4-2A, koska en tiedä miksi. Mutta en vaan jaksa. Tää perus OK. No mä katon nyt tän nopeen. Mä laitan äänettään. Sori, te ette vaan kuule niitä. Koska tässä ei ole sitä audiohommaa, kun tää on se ilmanen screencastin sovellus. Katson tämän. Laitan kovemmalle ääniä. Oh my god! Kovemmalle. Ja mä katon tän nyt ja sit mä jatkan. Mitä tää on? Minä olen näköjään joku pahis. Ihan varmasti täällä, koska... Tää on sarja Mitä mielessä. Tää on siis mun kaverin sarja. Tää siis... Katon yleensä mun kaverin sarjat. Ja sit kyllä mä katon muitakin sarjoja. Siis oikeesti mua todellakin epäilyttää, mikä mä oon tässä sarjassa. Oh my god. Ei mä voi laittaa sitä sydäntä. Tai siis voin mä laittaa sille kumaa läppärillä nyt, kun siinä mun isossa koneessa, niin siinä ei oo mikkiä, eikä se toimi se mikki siinä. Tai siinä niinku sillä, niin mun on pakko kuvaa tällaiset puhevideot läppärillä. Mut ei se sinänsä haittaa edes. Joo. Okei, here we go. Ja siis, voispa nyt se yksi vastaa. Missä se on? Onko se tässä? Lataudu! Joo. Tää kone on hidas. Koska tää on vaan meidän wifi-netillä. Ai se oli sumusade. No mä sit sanon Jennalle moro. Moi! Hei. Mutta sopitella tää sanoa koko ajan moi. Mut emme jaksa oikein. Moi. Ja tää on 100% random. Tämä on minun pesu. Ja siis kannattaa katsoa tää myrsky nousee sarja, koska tää on niin se on jännä. Ja sitten tää minuutti aikaa. Se on sellainen vähän niinku koulutyylinen ainakin tähän asti. Ja silleen love.
Se toi random kommas mulle mun kuvaan, että oi kiitti peruna. Joten ole hyvä peruna. Tähän perhaat pasut, eli parhaat pesut, perhaat pasut. Moi, kuvaan videota. Niin tässä. Joo, forever, akte, kiitti peruna. Ei mitään peruna. Tolleen. Ja mahtavaa. Ja sit tää on niin läppä. Muten anyways. Ja siis niinkun. Katsotaan tän yhden reaktio, kun se... Ok, moi Tube. Okei, Tube sanoo sulle moi. Moi. Hei. Ja siis tää on vaan höpöttelyvideo. Niin kuin sanoinkin alussa, koska mulla ei ole mitään tekemistä. Oh my god. Tää tulee ihan nyt ja siis mulla alkaa 10.15 koulu ja kello on nytten. Tan. Ja älkää ihmetelkö miksi tossa on toi peli. Siis toi on niin huono peli. Mä en tiedä miksi se on siinä. Koska mä oon joskus pelannut sitä, mutta enää en pelaa sitä. Okei. Mennään vaikka chattiin, koska... No. No mun mielestä tää tausta on hieno. Tykkäättekö te tosta taustasta? Mä tykkään tosta taustasta, mutta mä en tykkää tästä niinkun... miksi tuossa on tuolla noin? Siinä näkyy meidän se internet-asia, mutta ei se nyt oo mikään. Oi ihana. Eli aika moi. Moi. Miksi sä kirjoitit Iisalle? Koska mä enkä kukaan mun. Se ei edes lähtenyt. Aika tiedokseni. Moi. Tää on niin hidasta, kun ihan sama. Whatever. Ja siis mä en oo niinku tehnyt mitään tässä videossa. Ihan sama, mut varmaan mä lopettelen tän, koska mun pitää lähteä kouluun. Ja sitten mä haluaisin uppaa tän ennen kuin mun pitäisi olla lähteä kouluun, joten mä sanon moi moi, heippa, heippa.